Joensuun kartanon pellon laitaan, rakenteilla olevan Turku-Karjaa-radan ja Salon kauppalan asemakaava-alueen väliin nousi 1800-luvun viimeisinä vuosina punatiilinen vesitornilla ja kahdella pilttuulla varustettu veturitalli arkkitehti Knut Nylanderin piirustusten mukaan. Höyryveturi, tulta syöksevä rautahepo, tarvitsi lepo- ja juottopaikakseen tiilistä muuratun tallin ja ympärilleen tilaa, jotta sen kylistä sinkoavat kipinät eivät tavoittaisi puisia, aseman ja kauppalan rakennuksia. Veturitali rakennettiin kaaren muotoon, ja sen sisäpuolella oli venkipöytä, jonka avulla veturit ohjattiin halutuille raiteille ja sisään pilttuisiin. Siellä kiskot oli upotettu lattiaan, ja niiden välistä huoltokuilua kutsuttiin kanaaliksi. Sisäkatossa oli savutorvi, jonka alle veturin piippu kohdistettiin. Veturitallin komea torni oli aikoinaan vesisäiliö. Varikolla höyryveturin vesi- ja polttoainevarastot täydennettiin. Tallissa veturin kattilapaine pidettiin matalana. Jos se nousi liikaa, varoventtiili saattoi laueta. Silloin sisätiloissa meteli oli sietämätön ja höyryä kaikkialla. Tallimiehet kiersivät pilttuissa tietyin väliajoin kohentelemassa veturin tulipesän tulta. Lähdön lähestyessä veturin lämmittäjä nosti kattilan paineen lähelle työpainetta. Sen jälkeen veturi ajettiin varovasti venkipöydälle ja jarru kiinnitettiin. Venkipöytä käännettiin varikon ja ratapihan yhdistävälle raiteelle, eli tallitielle. Siitä veturi siirtyi vaihdekujien kautta junan eteen. Taidemuseon pihalta löytyy 1920-luvulla valmistettu veturi, jonka nimi on Kana. Veturi on yksi pienikokoisimmista VR:n käytössä olleista ratapihakäyttöön tarkoitetuista höyryvetureista. Kana on saanut lempinimensä tyypilleen ominaisen nokkivan kulkutavan johdosta. Salon veturitalli palveli valtion rautateitä 1990-luvun taitteeseen. Vuoden 1991 asemakaavamuutoksessa veturitallin alue muutettiin kulttuuritoimintaa palvelevien rakennusten korttelialueeksi ja itse veturitalli suojeltiin. Salosta puuttuivat näyttelytilat ja Salon taiteilijaseura otti kantaa tilanteeseen järjestämällä vuosinäyttelynsä veturitallissa syksyllä 1992. Toinen taiteilijaseuran näyttely järjestettiin vuonna 1993. Samana vuonna veturitalli siirtyi valtiolta kaupungin omistukseen, ja veturitallin kunnostaminen taidenäyttelytiloiksi alkoi. Kaupungin arkkitehti Lauri Holmeen laati piirustukset uudistusta varten, ja Salon ammatti- ja aikuiskoulutusoppilaitokset suorittivat korjaustyöt. 100 vuotta Salon veturitallin rakentamisen jälkeen, vuonna 1998, siitä tuli taidemuseo. Suomen ainoa taidemuseo, joka sijaitsee uusiokäyttöön kunnostetussa veturitallissa.